alla. Coachi hoitaa mihin vaan diili. Lätkätiimi, mulla kiekko hallus. Pidä mallus, me vedetään nuuskaa. Uus tulevaisuus taas, yeah. Coachi hoitaa mihin vaan diili. Lätkätiimi, mulla kiekko hallus. Pidä mallus, me vedetään nuuskaa. Uus tulevaisuus taas, yeah. Ville Galle tulee taas koppi sisään. Juhani Tamminen oli meidän oppi-isää. Kovi pelimiehi suoraan kasarilta päällä. Pilotti viikset ja pitkät kalsarit. Lätkäkt saa Suomessa joka päivä nauttii. Mä tulin tähän tiimiin ilman tryoutia. Ne kyselee aina et miss Galle, kun veivaa vastustajia kebab-kiskalle. Ville ei jää täällä kiikareille. Tyyppi sahot istuu tähän liigareidelle. Mä oon kovas pelikondikses. Äijä tulee suihkuun puols tondikses. Yo, sit kun muija antaa mulle väännät niin mä lähden NRiin. Viljelemään lämäriin. Emäntä erkkaa mun lapa hallilla. Ja koko illa istuu kiltisti pallilla. Coachi hoitaa mihin vaan diili. Lätkätiimi, mulla kiekko hallus. Pidä mallus, me vedetään nuuskaa. Uus tulevaisuus taas, yeah. Coachi hoitaa mihin vaan diili. Lätkätiimi, mulla kiekko hallus. Pidä mallus, me vedetään nuuskaa. Uus tulevaisuus taas, yeah. Ville reenaa aamu 6 ilta 8. Sen takia